Moi, mä oon Iida Meriläinen, hiihtäjä ja hiihtovalmentaja ja mä oon täällä Sauvarinteessä perttelemässä Sauvarinne-harjoitukseen ja nyt mä aion näyttää teillekin Sauvarinne-tekniikoita. Nyt mä oon perttelemässä sauvakävellen täällä vähän tasaisemmassa maastossa ja sauvakävelyssähän tää mun sauvan piikki osuu vastakkaisen jalan vähän kantapään takana tai kantapään kohdalla maahan. Ja oikean mittaiset sauvakävelysauvat tekee 90 asteen kulman kyynärpäähän. Mulla on ehkä aavistuksen vähän liian pitkät silloin, kun sulla on kädet käden sijoissa. Hartiat on rentoina, katse sopivasti edessä ja askel tulee kantapään kautta maahan. Tiesitkö muuten, että tää on Suomen suosituin liikuntamuoto? Sauvarinteen tekijä, suosittelen lyhyitä 1,5–3 minuutin mäkiä ja jos sä oot kokeneempi, niin sitten pidempiä. Nää sauvaloikat alkaa olla jo aika kova harjoitus ja näihin riittää semmoset 10–20 sekunnin pätkät. Jos sun paikkakunnalla ei löydy isoa mäkeä, niin mene siis vaikka se lyhyempi minuutin mäki 2 kertaa putkeen ja pidä sitten sen jälkeen pidempi palautus.